Moikka ja tervetuloa tähän toukokuun astrologiseen kuukausikatsaukseen. Lähdetään katsomaan näitä toukokuun tapahtumia. Ja tämä kuukausi alkaa mielenkiintoisesti, koska meillä on heti täysikuu Skorpionin merkissä. Aina kun meillä on täysikuu Skorpionin merkissä, niin Skorpioni aina tavallaan kuvastaa semmoisia niinku piilotettuja, semmoisia niinku pinnan alla olevia asioita, mikä on just tosi niinku ominaista tälle Skorpionin merkille ja sitten myöskin Pluton energialle. Ja Pluton oikeastaan tavallaan 4 aspektikuvioissa tähän täysikuuhun nähden. Eli tämä plutomainen tai tämä skorpionimainen energia silleen tulee tälleen niin kuin tuplasti esiin tässä täysikuun aikana. Eli tämä täysikuu voi silleen mahdollisesti tuoda sieltä niin kuin pinnan alta sellaisia asioita, mitä pitää käsitellä nytten. Meillä myöskin alkaa nytten tässä toukokuun aikana Pluton perääntyminen, mikä saattaa olla semmoista hyvin yhteneväistä energiaa tähän täysikuuhun nähden. Että tosiaan Skorpioni ja Pluto on semmoista energiaa, mitkä vähän niin kuin liikkuu siellä varjopuolella, että ne teemat meidän omissa elämissä voi silleen niin kuin tavallaan olla vähän niin kuin syvempiä, että me ehkä kohdataan niitä tiettyjä varjoja tai niitä asioita, mitkä silleen niin kuin kytee siellä pinnan alla. Ja jos miettii vaikka tällaisia maailman tapahtumia, niin tämmöiset niin kuin uudet kuut ja täydet kuut Skorpionissa saattaa silleen niin kuin nostaa pintaan esimerkiksi valtarakenteisiin liittyviä teemoja tai muuten semmoisiin varjopuoliin liittyviä teemoja, mitkä pitää nyt nousta esiin silleen yhteiskunnallisella tasolla. Joskus tämä saattaa vaikka kertoa jostakin tällaisesta suuremmasta kannanotosta, jostakin tämmöisestä niin kuin puheenaiheesta, ehkä jostain tabusta, jostain tämmöisestä niin kuin vaikeammasta niin kuin teemasta, mikä pitää nousta tässä hetkessä esiin syystä tai toisesta. Et mihin tämä sitten ikinä liittyykään. Joskus kyse voi olla myös tämmöisistä niin kuin paljastuksista, skandaaleista, tämän tyyppisistä asioista. Ja siis oikeastaan muutenkin tämä toukokuu on ihan niin kuin mielenkiintoinen tällaisen niin kuin informaation suhteen, että tuleeko meille enemmänkin tällaista tietoa esiin, mikä on ollut vähän silleen niin kuin pimennossa, tai tuleeko meille just tämmöisiä niin kuin uutisia, tai saadaanko me niin kuin tietää tällaista tietoa, mikä jollakin tavalla tulee ehkä silleen niin kuin enemmän räjähdysmäisesti esiin, koska tuo Uranus on vastaanottamassa esimerkiksi Merkuriuksen, ja Merkurius plus Uranus yhtymäaspektikuvio saattaa just tuottaa tällaista, tai tällaisia räjähdysmäisiä uutisia, skandaaleita, tietovuotoja, tämän tyyppisiä asioita. Totta kai tämä täysikuu tässä Skorpionin merkissä saattaa myöskin heijastella tuon härän merkkiin, tänne Skorpionin vastamerkkiin. Härän merkissä tulee esiin just kaikki tämmöiset niinku resurssit, luonnonvarat, tämän tyyppiset asiat. Skorpioni saattaa ehkä luoda semmoista niinku pulaa tai jonkinlaista kriisiä liittyen näihin asioihin. Eli tämä niinku voi olla myöskin semmoista tosi voimakasta energiaa maailman tapahtumien tasolla liittyen talouteen, velkaan, resursseihin, tämän tyyppisiin asioihin, että nekin saattaa nousta esiin. Ja varmasti nämä on myös niitä asioita, mitkä nousee esiin, koska me käsitellään nyt tässä hetkessä asioita liittyen just tiettyjen asioiden hinnan nousuun, just vaikka tämä öljykriisi, mitä me nyt eletään tässä hetkessä, niin nämä on semmoisia teemoja, mitkä ehdottomasti saattaa jatkua myöskin nyt toukokuun aikana. Ja muutenkin nämä niin kuin talousteemat on vähän tapetilla tässä toukokuun alkupuolella, koska tämä Venus on edelleenkin yhtymäaspektikuviossa tuohon Uranukseen nähden. Ja tosiaan Venus edustaa näitä kaikkia niin kuin taloudellisia ja niin kuin rahaan liittyviä teemoja. Et joo, tämmöistä taloudellista epävarmuutta, tämän tyyppisiä asioita voi liittyä tähän. Mutta tämä täysikuu Skorpionissa on siitä tosi mielenkiintoinen tälleen niin kuin henkilökohtaisen elämän tasolla,
meidän kaikkien henkilökohtaisten elämien tasolla, että tämä just kannustaa meitä silleen henkilökohtaisella tasolla katsomaan niitä asioita, mitä me ei silleen ehkä välttämättä haluta ottaa esiin tietyissä hetkissä, mikä asia pitää nyt nousta esiin, mitä me ollaan ehkä vältelty käsittelemästä tai millä tavalla meidän pitää ehkä ymmärtää meidän omia varjoja tai toisten ihmisten varjoja meidän elämässä, että missä on semmoiset vähän niin kuin piilotetut vaikutussuhteet ja myöskin tämmöiset niin kuin syvemmät psykologiset teemat, koska Skorpioni matkaa silleen syvyyksiin, myöskin mielen syvyyksiin. Mutta liikutaan nyt eteenpäin päivämäärään 3. toukokuuta, jolloin Merkurius siirtyy Härän merkkiin. Mä halusin nostaa tämän tässä esiin ensinnäkin siksi, koska Merkurius vaihtaa merkkiä, vaikka Merkurius liikkuukin suhteellisen nopeasti, eli Merkurius vaihtaa tosi usein merkkiä. Merkurius vaihtaa joka kuukausi merkkiä, ja me oikeastaan päästään tämän kuun aikana näkemään Merkurius myöskin tuolla kaksosten merkissä. Mutta tosiaan kun Merkurius, eli tällainen tiedon, informaation, kommunikaation, tällaisten asioiden planeetta siirtyy tuonne Härän merkkiin, niin Merkuriuksen teemoissa saattaa alkaa tulemaan enemmän semmoista, tai niin kuin fokus saattaa siirtyä semmoisiin konkreettisiin asioihin, talouteen, resursseihin, että semmoinen kansainvälinen puhe tai niin kuin valtion sisällä tapahtuva puhe saattaa liittyä tosi paljon näihin teemoihin. Tämä Merkurius on myöskin 4-aspektikuviossa Plutoon tässä toukokuun alkupuolella, ei pelkästään nyt kun Merkurius siirtyy härkään, vaan myöskin päiviä tämän jälkeen, mutta kuitenkin tässä toukokuun alkupuoliskolla. Ja tämä on mielenkiintoista, että taas jälleen kerran nämä Pluton energiat nousee esiin. Ja varsinkin tosiaan, kun Pluto aloittaa perääntymisen tuossa muutaman päivän kuluttua tästä hetkestä, niin tämä niin Pluton vaikutus, Pluton rooli tässä kaikessa on mielenkiintoinen. Koska Merkuriuksen ja Pluton tämmöiset vähän haastavammat aspektikuviot saattaa tuoda mahdollisesti semmoista hyvin niin kuin voimakasta tietojen taistoa, informaatiotaistoa, propagandaa jollakin tavalla. Saatetaan ehkä haluta manipuloida tiedon kautta tai jollakin tavalla saattaa olla korostuneesti esillä vaikka niin kuin sensuuria tai puhetta niin kuin liittyen sensuuriin tai just propagandaan, tällaisiin asioihin, että Pluto aina silleen niin kuin tietyllä tavalla käyttää valtaa tai on silleen hyvin voimakkaasti esillä. Ja sitten tosiaan Merkurius, tämä kaikkien niin kuin tiedon lähteiden planeetta, vaikuttuu tuosta Plutosta tämmöisen niin kuin haasteneliön kautta. Niin tämä voi myöskin synnyttää tämmöisiä sanallisia konflikteja, miksei myöskin tämmöisiä niin kuin näkyviä julkisia konflikteja, vähän tämmöisiä niin kuin outoja ulostuloja, tällaisia asioita. Toisaalta, että ehkä nämä niin kuin Pluton semmoiset varjoteemat tai nämä tabuteemat, mitä pitää nostaa esiin, niin tämä Merkurius 4 Pluto saattaa ehkä niin kuin rohkaista ottamaan ne asiat esiin. Että tässä on niin kuin joku semmoinen pelko tai joku ristiriita silleen niin kuin tuoda se tieto esiin, mutta se kuitenkin saattaa niin kuin nousta esiin tällaisen kuvion kautta. Mutta tosiaan yhteiskunnan tasolla tämä saattaa merkitä tällaisia kärjistyneitä poliittisia puheita tai ulostuloja. Merkurius toisaalta voi myöskin liittyä markkinoiden tällaiseen mahdolliseen heilahteluun tämmöisten vähän intensiivisempien asetelmien kautta. Että tämä voi myöskin silleen mahdollisesti ehkä tuoda pintaan ehkä epätoivottuja talousuutisia tai tämmöisiä niin kuin markkinoiden reaktioita tiettyihin asioihin. Ja totta kai myöskin tämän kaiken tämmöisen niin kuin propagandan ja informaatiosodan myötä tämä voi myöskin mahdollisesti niin kuin laajentaa konflikteja etenkin
tämmöisellä niin kuin ajatuspohjalla tai aatepohjalla. Tämä voi olla myös semmoista niin kuin aatteiden ristiriitaa, aatteiden jännitteitä, aatteiden korostumisia tällä tavalla. Ja oikeastaan samoihin aikoihin meillä on myöskin Marsin ja Jupiterin neliöaspektikuvio meneillään. Ja Mars tosiaan on oinaan planeetta. Mars voi edustaa esimerkiksi just sotaan, sodankäyntiin, konflikteihin, riitoihin, tällaisiin asioihin liittyviä teemoja. Jupiter puolestaan voi niin laajentaa asioita. Jupiterin kautta saattaa tapahtua tällaisia ylilyöntejä, ja ne ylilyönnit saattaa nyt tapahtua just tämän niin Marsin teemoissa, että oli ylilyöntinä sitten vaikka joku tällainen riita, konflikti, tai sitten just nämä niin sotateemat liittyen näihin kansainvälisiin tapahtumiin, mitä meillä on nyt meneillään maailmassa, niin Mars-Jupiter-neliö saattaa just eskaloittaa näitä niin konflikteja ja tämmöisiä sota-asioita. Tämä aspektikuvio saattaa myös olla semmoinen, mikä saattaa meidän henkilökohtaisessa elämässä ehkä jotenkin saada meidät toimimaan impulsiivisesti tai jotenkin, että niitä niinku ylilyöntejä tosiaan tapahtuu, niin tai kannattaa niinku tiedostaa tämä, että tämä kuvio on meneillään, että ei välttämättä silleen luota aivan täysin omaan arviointikykyyn, jos on tekemässä jotain semmoista harkitsematonta tai jotain tällaista. Mutta joo, tämä on semmoinen kuvio, että tämä tai niinku Marsin ja Jupiterin yhdistelmässä voi olla tosi paljon hyvää ja siinä voi olla tosi paljon potentiaalia, mutta sitten tämmöisen niinku vaikeamman aspektikuvion kautta kyse voi olla tämmöisistä haastavistakin teemoista. Mutta tosiaan tämä Marsin ja Jupiterin neliöaspektikuvio on meneillään myöskin tässä toukokuun alkupuolella, että se ei rajoitu mitenkään tähän 3. päivä toukokuuta päivämäärään, vaan tämä niinku tarkka yhtymä tulee oikeastaan muutama päivä tämän jälkeen. Mutta siirrytään sitten seuraavaan päivämäärään 6. päivä toukokuuta, jolloin Pluto aloittaa perääntymisen. Tämä on ihan mielenkiintoinen, että meillä nyt alkaa tämä Pluton perääntymisajanjakso. Sinänsähän Pluto perääntyy tosi pitkiä aikoja kerrallaan. Eli Pluto perääntyy suunnilleen puolet tästä olemassaoloajastaan. Eli Pluton perääntyminen ei ole mitenkään harvinainen tapahtuma, ja sen vuoksi Pluton perääntyminen ei välttämättä ehkä niinku tunnu niin hektiseltä tai semmoiselta intensiiviseltä, kuten esimerkiksi vaikka Marsin perääntyminen tai Venuksen perääntyminen, koska Mars ja Venus perääntyy paljon harvemmin ja myöskin Merkurius perääntyy Plutoa harvemmin. Mutta tosiaan etenkin tämmöisten niinku suurempien planeettojen, niin kuin Pluton, Uranuksen, Jupiterin, Saturnuksen perääntyminen, niin näiden suhteen erityisesti nämä päivät, jolloin nämä planeetat alkaa perääntymään, ja kun nämä planeetat lakkaa perääntymästä, niin nämä päivät on just semmosia, jolloin saattaa, tai näiden niin kuin planeettojen tuomat teemat saattaa olla erityisen korostuneita. Pluto tosiaan menee silleen aina tosi syvään päätyyn asioiden kanssa. Jos mietitään Plutoa ja Pluton perääntymistä tällaisten kollektiivisten teemojen osalta tai just kansainvälisten teemojen osalta, maailman tapahtumien osalta, niin mä liittäisin tämän Pluton perääntymisen erityisesti valtasuhteisiin. Tämä mahdollisesti saattaa tuoda esiin auktoriteettien ja vallankäyttäjien tämmöisiä ongelmakohtia, eli tosiaan sieltä niin kuin pimennosta nousee ne asiat jollakin tavalla esiin, tai saattaa olla, että me ollaan nimenomaan näiden valtasuhteiden vaikutuksen alla tänä hetkenä, että tietyllä tavalla
nämä niin kuin valtasuhteet ja niistä aiheutuvat tapahtumat saattaa silleen niin kuin vaikuttaa meidän elämään erityisen paljon nytten tässä hetkessä. Mutta tosiaan kun Pluto aloittaa perääntymisen, niin esiin saattaa nousta tällaisia piilossa olevia asioita, salaisuuksia, tämmöisiä juttuja, varjoteemoja, tabuaiheita. Jollakin tämä voi myöskin tarkoittaa vaikka semmoista traumojen käsittelyä, traumojen kanssa työskentelyä, että tietyllä tavalla mennään niihin omiin epävarmuuksiin tai omiin traumoihin, omiin haavoihin, omiin varjokohtiin ja käsitellään niitä sitten tälleen jollakin tavalla. Tietyllä tavalla, jos joku planeetta perääntyy, niin siihen voidaan liittää tämmöisiä karmateemoja, eli se niin kuin planeetta jollakin tavalla tuo tälleen niin kuin kollektiiviin joitakin tämmöisiä niin kuin karmallisia ominaisuuksia. Eli karmalla voidaan tarkoittaa just tämmöisiä oppiläksyjä, joitakin tämmöisiä asioita, minkä kanssa pitää nyt työskennellä, mistä pitää oppia, mitä niin kuin pitää nyt nousta esiin, semmoista niin kuin isompien linjojen näkökulmasta, niin ne voi olla myöskin tosi tärkeitä tämän Pluton kanssa, kun Pluto aloittaa tämän perääntymisprosessinsa. Ja just nyt kun Pluto aloittaa tämän perääntymisen, niin tämä Merkurius on tosiaan 4 aspektikuviossa tähän Plutoon nähden, niin tätä niin kuin voidaan pitää tai voitaisiin ajatella, että tämä voisi olla mahdollisesti semmoinen tietynlainen käännekohta, jolloin tulee semmoista niin kuin jonkinlaista piilossa olevaa informaatiota, salattua informaatiota, jotain tällaista, että nyt ehkä niin kuin nousee pinnalle tosiaan vaikka niin kuin näistä maailman tapahtumissa semmoisia asioita, että on vaikka joku tämmöinen ulostulo tai joku saattaa vaikka pitää jonkun puheen tai jotain tämän tyyppistä, tai vaikka puhua sosiaalisessa mediassa jostain tällaisesta aiheesta, mikä on vaikka ollut jotenkin niin kuin salaisuus, salattu tai jotain tällaista. Että tietyllä tavalla me liikutaan tämän niin kuin Merkuriuksen 4 kautta tämmöisillä niin kuin tiedon tasoilla ja informaation tasoilla, että mitä tämä Pluto on sitten opettamassa meille nyt silleen niin kuin tiedosta ja ehkä nimenomaan tämmöisestä kärjistetystä tiedosta, tabuaiheista, kontroversaaleista asioista tai sitten tosiaan niin kuin salatusta tiedosta, tämmöisistä asioista, niin tämä on tosi mielenkiintoista, että mitä me saadaan tietää nyt toukokuussa, mitä tämä mahdollisesti nostaa nyt esiin tälleen niin kuin tiedon ja informaation tasolla, tai vaikka niin kuin median tasolla, tai sosiaalisen median tasolla, että saattaa olla, että on jonkinlaista tällaista hektisempää energiaa liittyen just näihin asioihin. Mutta skipataan sitten tänne päivämäärään 14. toukokuuta, jolloin Merkurius on yhtymäaspektikuviossa auringon kanssa täällä häränmerkissä. Aina kun Merkurius kohtaa auringon, niin tätä voidaan pitää semmoisena tietynlaisena niin kuin selkeyden hetkenä tai semmoisena, että kun aurinko tosiaan on tämä niin kuin näkyvin planeetta taivaalla, aurinko heijastaa asioita, aurinko näyttää asioita, aurinko ei jätä asioita tälleen pimentoon. Niin kun Merkurius menee auringon kanssa yhtymäaspektikuvioon, niin esimerkiksi voi olla, että Merkuriuksen teemojen mukaisesti tämmöinen tieto voi tulla tosiaan silleen niin kuin helpommin jotenkin niin kuin esiin, saattaa nostaa esiin tämmöistä niin kuin tärkeää tietoa, jotain tällaista, mutta samalla tämä Merkurius-aurinko-yhtymäaspektikuvio kannustaa semmoiseen suoraan puheeseen, suoraan tämmöiseen suoraan itseilmaisuun, suoraan tiedonantiin. Että tietyllä tavalla tämä on tosi hyvä päivä ajatellen näitä Merkurius-aktiviteetteja. Eli just esimerkiksi, jos pitää vaikka käydä jossain pääsykokeissa tai jos pitää vaikka kirjoittaa jokin asia tai jos pitää vaikka työskennellä tosi intensiivisesti jonkun tiedon parissa tai jos pitää vaikka pitää joku puhe tai
muuten niin kuin tulla esiin tiettyjen asioiden kanssa tai vaikka kohdata joku ihminen tälleen oman niin kuin puheen kautta, niin tämä on semmoinen niin kuin tosi hyvä hetki toteuttaa niitä asioita, koska tuossa on tuo auringon tuki tämän Merkuriuksen kanssa. Mutta tosiaan meillä on täällä härämerkissä. Härämerkki saattaa aina korostaa jollakin tavalla talousuutisia tai just vaikka tämmöisiä niin kuin päätöksiä, jotka vaikuttaa tämmöisiin niin kuin resursseihin tai rahateemoihin, raha-asioihin. Tai miksei myöskin luontoon liittyviin teemoihin, koska luonto ja tämmöinen niin kuin maanläheisyys liitetään myöskin vahvasti tuonne härkään. Meillä on sitten 16. päivä toukokuuta uusi kuu härän merkissä. Uudet kuut aina vastaa uusista asioista, uusista aluista. Nämä uudet kuut härän merkissä on aina semmoista mun yhtä lempiaikaa vuodessa, koska härkä tälleen kirjaimellisesti pystyy istuttamaan niitä konkreettisia siemeniä, mikä sitten ehkä niinku luo semmoista pohjaa semmoiselle niinku kasvulle, niiden asioiden kasvulle, mitä me halutaan aloittaa tässä ajassa, kun tämä uusi kuu on tuolla härämerkissä. Eli tässä mielessä tämä on niinku hyvin voimakas uusi kuu, koska härämerkki on tämmöinen hyvin ravitseva merkki, että härämerkissä me saadaan ihan oikeasti ehkä niinku konkreettisesti niitä asioita sitten jollakin tavalla alulle. Et siis jollakin tämä voi tarkoittaa vaikka härämerkin mukaisesti uutta taloudellista suuntaa. Tämä voi mahdollisesti olla vaikka jonkun kohdalla sellaista, että saa vaikka tämmöisiä niinku rahallisia mahdollisuuksia tai jotenkin muuten oma semmoinen henkilökohtainen talous saattaa niinku kukoistaa tänä aikana. Tässä uudessa kuussa on myöskin läsnä tämä Merkurius. Tämä korostaa edelleenkin just tätä niin kuin informaatioon liittyvää ulottuvuutta. Tämä Uranus on myöskin tässä oikeastaan mukana. Tämä Uranus on täällä kaksosten merkin puolella, mutta kuitenkin tämä Uranus on tässä tämmöisessä yhtymäaspektikuviossa, mikä saattaa mahdollisesti tuoda tähän mukaan myöskin jotain niin kuin yllättäviä muutoksia, tai vaikka joku tämmöinen yllättävä onnenpotku, mikä liittyy tähän härämerkkiin. Tai sitten Uranus saattaa myöskin aina tämmöisten niin kuin uusien asioiden kautta jollakin tavalla ehkä niin kuin tukea tämmöisiä teknologisia innovaatioita tai jotain tällaista. Mä en myöskään ihmettelisi, jos nimenomaan tämän uuden kuun seutu mahdollisesti kertoisi meille tai tulisi silleen niin kuin mielenkiintoisesti tai tärkeästi esiin talousmarkkinoilla, että tämä ehdottomasti tämä niin kuin Uranuksen vaikutus tässä näin saattaa tuoda yllättäviäkin käänteitä, mutta siitä, että Merkuriuskin on tässä ja Merkurius voidaan nimenomaan liittää kaupankäyntiin, niin tämä on oikeastaan tosi hyvää aikaa esimerkiksi vaikka perustaa oma niinku yritys tai yritys saattaa ottaa vaikka niinku uuden suunnan tai tämä voi olla niinku tosi hyvää aikaa vaikka laittaa joku kampanja pystyyn tai jotain tämän tyyppistä, että nämä niinku energiat on nimenomaan sellaisten asioiden puolella tässä näin. Totta kai Merkurius voidaan myöskin liittää tämmöisiin sopimuksiin just tästä Merkuriuksen tiedollisesta näkökulmasta käsin ja semmoisesta niinku sosiaalisesta näkökulmasta käsin, että jos tämä tieto, informaatio plus tämä Merkuriuksen sosiaalinen ulottuvuus yhdistetään, niin siinä tapauksessa Merkurius voi kertoa myöskin tämmöisistä sopimuksista, erilaisista linjauksista. Ja tämä on mielenkiintoista, jos katsoo tätä toukokuuta just siitä näkökulmasta, että entä jos tämä Merkuriuksen hyvin korostunut vaikutus kertoisikin tämmöisistä erilaisista linjauksista ja sopimuksista, niin mitä tämä sitten tarkoittaa? Tämä voi olla monien elämässä hyvin tärkeää aikaa esimerkiksi siinä suhteessa, että saattaa vaikka niinku allekirjoittaa töissä vaikka tiettyjä sopimuksia tai
saattaa allekirjoittaa vaikka niinku työsopimuksen, jotain tällaista, mutta sitten tosiaan ihan tällä niinku maailman tasolla ja niinku kansainvälisellä tasolla, niin voisiko tämä jotenkin liittyä niinku tiettyihin sopimuksiin, mitä tehdään vaikka näihin niinku öljyasioihin liittyen tai muuten näihin niinku konfliktiasioihin liittyen. Että voisiko tämä mahdollisesti kertoa jostain tällaisesta, koska tämä Merkurius on tosiaan niin silleen korostunut isosti tässä näin. Mä en osaa todellakaan sanoa, että minkälaisista sopimuksista on mahdollisesti kyse, mutta jos miettii just vaikka näitä uuden kuun energioita näiden sopimusten kannalta, niin tämä voisi oikeastaan olla semmoinen aika hedelmällinen pohja just silleen luoda niitä sopimuksia tai aloittaa vaikka niinku tietynlainen yhteistyö tai jotain tällaista. Mennään tähän seuraavaan päivään, tähän päivämäärään 17. toukokuuta, jolloin Merkurius sitten siirtyy kaksosiin. Ja Merkuriuksen korostuminen jatkuu edelleenkin. Ja tämä on mun mielestä semmoinen varmaan niinku yksi semmoisista vaikuttavimmista tekijöistä, asioista, mikä meillä on nyt tässä toukokuun aikana, nimenomaan tämä toukokuun puoliväli, koska meillä on tuo hyvin voimakas uusi kuu tuolla häränmerkissä, mutta sitten tosiaan kun tämä Uranus on yhtymäaspektikuviossa tuohon uuteen kuuhun, ja sitten että Uranus on nyt heti vastaan ottamassa tuon Merkuriuksen, kun Merkurius siirtyy tuonne kaksosten merkkiin. Merkurius plus Uranus on aika semmoista niin levotonta, yllättävää, nopeaa energiaa. Tämä voi just kertoa nopeista sopimuksista, nopeista päätöksistä, ehkä myös hätiköidyistä päätöksistä. Että myöskin niin nämä sopimukset tai asiat, mitä ollaan luotu tällöin uuden kuun aikana, ollaan ehkä niin ajateltu, että tässä on semmoinen hyvin niin vakaa tai hyvä pohja, niin Merkurius, Uranus-yhtymä, aspektikuvio tuolla kaksosissa saattaa myöskin ehkä tietyllä tavalla niin kumota sen, tai tässä voi olla semmoista tietynlaista ehkä niin vaihtelua, semmoista, että mennään ylös alas tiettyjen asioiden kanssa. Tosiaan kun meillä on tämä levoton Merkurius tässä, meillä on levoton Uranus tässä ja sitten meillä on vielä levoton kaksosten merkki tässä. Mutta tämä on kyllä aivan niin loistavaa aikaa myöskin niin tulla esiin semmoisten uutisten kanssa, millä on jotain semmoista niin shokkiarvoa, että ehdottomasti me varmasti niin nähdään tänä aikana tämmöistä niin yllättävää tietoa, just näitä niin shokkiuutisia. Tuntuu, että tämä on tietyllä tavalla tosiaan tämän toukokuun teema, koska tämä tulee esiin niin monessa kohdassa. Tämä saattaa olla myös niin semmoista hektistä tai levotonta energiaa, että tämä saattaa ehkä nostattaa pintaan jonkinlaisia teknologisia häiriöitä, toisaalta myös tämmöisiä teknologisia innovaatioita, että tämä voi olla tai jos mietitään vaikka ihmisiä, jotka syntyy tähän aikaan, ihmisiä, jotka syntyy vaikka 17. päivä toukokuuta, ihmisiä, joilla on omalla kartalla Merkurius kaksosissa ja sitten Uranus myöskin kaksosissa yhtymässä tuohon Merkuriukseen, niin tämä niin kuin ajanjakso synnyttää semmoisia hyvin innovatiivisia ihmisiä, semmoisia ihmisiä, joilla on semmoinen niin kuin vahva kapasiteetti luoda tulevaisuudessa jotain semmoista niin kuin mullistavaa, jotain semmoista, mistä me saadaan niin kuin vielä kuulla. Ja myöskin niin kuin maailman tapahtumien osalta tämä voi olla semmoista aikaa, kun nousee vaikka niin kuin pintaan semmoisia uutisia, mitkä jollakin tavalla ehkä niin kuin kertoo semmoisista edistysaskeleista, mitä ollaan niin kuin otettu vaikka teknologian saralla tai jotain tällaista. Uranuskuvio yhdistyy tässä kartalla tähän isompaan linjaan, kun nämä on tässä kolmioaspektikuviossa tuonne Plutoon nähden, ja sitten Pluto ja tämä Merkurius ja Uranus on sekstiiliaspektikuvioissa tuonne Neptunukseen nähden, eli tämmöiset niinku, tai tosiaan kun tämä niinku Uranus, Pluto, Neptunus, niin tämä niinku pitää nytten tässä tätä niinku isojen planeettojen linjaa,
niin aina kun joku tämmöinen vähän nopeammin liikkuva planeetta liikkuu tästä ohi, niin nämä niin planeetat aktivoi tätä pistettä, mikä on niin tälle ajalle tämmöinen tietynlainen niin uudistuksen kuvio tälleen niin astrologisesti nytten tässä näin. Että tämä on just semmoinen tosi niin eteenpäin vievä voima, mikä niin vie ihmisiä eteenpäin, mikä vie maailman tapahtumia eteenpäin, mikä vie niin ajattelua eteenpäin ja näin. Kun tässä on tosiaan tämä hyvin tämmöinen niin innovatiivinen oinas. Sitten tässä on tämä omaperäinen vesimies ja sitten vielä tämä idearikas kaksonen ja utelias kaksonen, innovatiivinen kaksonen. Niin tämä on ihan silleen niin mielenkiintoista, että mihin tämä kuvio on nyt viemässä meitä tänä vuonna. Mutta tuntuu myös, että nyt kun Uranus on siirtynyt tuonne kaksosiin, niin tämä ehdottomasti nyt käynnisti myöskin semmoisen uudenlaisen ajanjakson, mitä me nytten lähdetään elämään tässä näin. Että Uranus viettää nytten seuraavat 7 vuotta tuolla kaksosten merkissä, että nämä isompien planeettojen kuviot ei ole mitenkään semmoisia, mitkä niinku tapahtuisi joka päivä, vaan nämä on, tai tässä niinku puhutaan semmoisista suuremmista energioista. Mutta joo, palataan nyt tähän Merkuriukseen, tai siirrytään oikeastaan ihan just seuraavaan päivämäärään. Mä haluan vielä sanoa tästä Merkuriuksesta sen, että nyt kun me ollaan tuolla, tai tässä niinku kaksosten merkissä, Merkurius-Uranus-yhtymä kaksosissa, niin tämä saattaa myöskin mahdollisesti kuumentaa jollakin tavalla sosiaalista mediaa, miksei tosiaan myöskin tätä niinku uutismediaa, niin kuin puhuttiinkin tästä tai näistä yllättävistä uutisista, shokkiuutisista, mitä tämä yhdistelmä voi tarjota. Mutta tosiaan tämä voi myöskin kertoa mahdollisesti jostain yllättävästä, mikä tulee esiin sosiaalisessa mediassa. Tämä on oikeastaan tosi hyvä päivä tehdä semmoisia sosiaalisen median julkaisuja, koska tänä päivänä asiat voi silleen niin kuin paisua tosi paljon tai asiat voi silleen niin kuin levitä tosi paljon. Että voi olla, että voi vaikka niin kuin edustaa sitä, että jollakin on vaikka tämmöinen niin kuin ulostulo jossain sosiaalisessa mediassa kertoo vaikka jostakin tämmöisestä asiasta, mikä sitten lähtee leviämään tai jotain tämän kaltaista. Että tässä on kyse tällaisista energioista, mutta me tosiaan sitten nähdään, että mitä nämä tarkoittaa tälleen konkreettisesti. Mutta tosiaan kaikki semmoinen niin kuin tietoon, informaatioon, myöskin niin kuin ihmissuhteisiin liittyvät teemat voi tulla esiin. Tämä Merkurius-Uranus-yhtymä tuolla kaksosissa saattaa myöskin nostattaa pintaan semmoisia levottomuuksia liittyen oman elämän ihmissuhteisiin. Siirrytään sitten päivämäärään 19. toukokuuta, jolloin meillä on Mars härässä tai Mars on siirtynyt härämerkkiin ja sitten Venus on myöskin siirtynyt ravun merkkiin. Tämä Mars voi tosiaan kuvastaa semmoisia konflikteja, sotaa, aggressiota, väkivaltaa, kaikkia tällaisia asioita, mutta toisaalta Mars voi edustaa myöskin semmoista motivaatiota, drivea, tekemistä, näitä juttuja. Ja täällä härämerkissä oikeastaan se tietynlainen oma semmoinen drive tai tekeminen saattaa saada semmoista tietynlaista niin vakautta tai semmoista tietynlaista pohjaa. Tuo Mars on myöskin ollut tässä toukokuun puolivälin tienoilla, tai oikeastaan jo sitä aiemminkin. Yhtymäaspektikuviosta on Chironin kanssa. Chiron viettää nyt viimeisiä aikojaan tuolla Oinaan merkissä. Tämä Chiron asteroidi kuvastaa aina semmoista kipua, haavoja. Chiron tietyllä tavalla niin kuin nostattaa pintaan semmoisia niin kuin epävarmuuksia ja semmoista surua,
että Chiron on silleen niin kuin vähän vaikeampi asteroidi, mutta Chironin kautta myöskin tapahtuu semmoista parantumista ja toisten ihmisten auttamista. Tämmöinen Mars-Chiron yhtymä ensinnäkin saattaa toisinaan niin kuin toimia ehkä vähän epäeduksi näissä Marsin teemoissa. Eli kyse voi olla, jos mietitään just vaikka näitä sotaan liittyviä teemoja, niin tämä ei ole hirveän hyvä tämmöisten asioiden kannalta, koska nämä tietynlaiset sotaan liittyvät haavat voi aktivoitua just tätä kautta, kun Mars on aktivoimassa tätä Chironia. Mutta sitten samalla, jos mietitään vaikka tällaista henkilöä, jolla on kartalla Mars-Chiron yhtymä, niin voi olla, että tämmöinen henkilö toimii vaikka jonkinlaisessa kriisiavussa tai jotain tämän tyyppistä. Että tämä voi olla myös semmoista hyvin välitöntä niin kuin auttamisenergiaa, mitä tähän liittyy. Eli Chironia ei tosiaan kannata nähdä vaan niin kuin huonosta näkökulmasta, vaan Chironissa on myöskin todella paljon sitä tietynlaista niin kuin empatiaa, mitä Chironin on mahdollista tuoda meidän elämään. Mutta tosiaan, jos niin kuin reflektoidaan tätä niin kuin tämänhetkisiin maailman tapahtumiin, näihin kansainvälisiin tilanteisiin, niin tämä ei välttämättä ole mitenkään superhelppo, varsinkin kun tuo Mars on yhtymäaspektikuviossa tuolla Chironin kanssa tuolla Oinaan merkissä. Mutta tosiaan nyt puhutaan tästä, että Mars siirtyy tänne Härän merkkiin, mikä saattaa sitten ehkä vähän niin kuin helpottaa näitä oinasenergioita myös, tai näitä tilanteita, koska tosiaan tuolla Oinaan merkissä korostuu nämä sotateemat ja konfliktiteemat, kaikki tämmöiset jutut, niin mä oon odottanut nyt tämän koko kevään, että vihdoinkin päästään silleen niin kuin siirtymään eteenpäin asioista, kun tämä Marskin nyt vihdoin lähtee pois tuolta Oinaan merkistä, vaikka siis ei tämä Oinaan merkki ole todellakaan kokonaan unohdettu, että siellä on edelleenkin Neptunus ja Saturnus todella vallitsevina tekijöinä. Tämä Venus myöskin siirtyy tänne Rapuun. Ravun merkki saattaa mahdollisesti oikeastaan nostattaa pintaan tämmöisiä hyvin niin kuin isänmaallisia tuntemuksia kansaan ja tämän tyyppisiin asioihin liittyviä tuntemuksia, että mä en ihmettelisi, jos Venus Ravussa saattaisi jollakin tavalla ehkä nostattaa pintaan tällaista ideologiaa, esimerkiksi vaikka näihin sotateemoihin liittyen. Vaikka tämä Rapu on silleen hyvin semmoinen huolehtiva ja hoivaava ja empaattinen, niin Rapuun voi liittyä myöskin tämä puoli, että me saatetaan kokea niitä niinku ennakkoluuloja ehkä niinku toisia ihmisiä kohtaan, ketkä on jollakin tavalla niinku erilaisia tai keitä me ei välttämättä ihan täysin ymmärretä. Mutta mä en kuitenkaan nyt ajattele, että tämä Venus-Rapu on semmoinen super jotenkin niinku vaikea tai semmoinen vakava asetelma, että tämä oikeastaan voi ehkä niinku meidän henkilökohtaisissa elämissä, etenkin tämän myötä, kun Jupiterkin on tuolla Ravussa, niin tämä voi korostaa just sitä meidän niinku omaa onnea, meidän omaan kotiin liittyen ja omaa kiitollisuutta omaan kotiin ja omaan niinku perheeseen liittyen, että tämä voi ehkä niinku korostaa just semmoisia niinku turvaan ja kotiin liittyviä teemoja tälleen jollakin tavalla. Tämmöisestä niinku positiivisesta näkökulmasta. Vaikkakin joskus tämä Ravumerkin yhteydessä semmoiset just nämä niinku kansallismieliset tuntemukset saattaa jollakin tavalla tälleen nousta esiin. Mut joo, siirrytään tästä eteenpäin. Venus käy myöskin hyvin usein Ravussa, eli tämä ei ole mitenkään tällainen harvinainen tapahtuma, eli siitä näkökulmasta tämä ei ole ehkä niin semmoinen vaikuttava asia nytten tässä hetkessä. Mutta mennään tähän päivämäärään 21. toukokuuta. Meillä alkaa kaksosten kausi, kun aurinko siirtyy tuonne kaksosten merkkiin. Ja tässä nähdään just tämä, mistä mä puhuin, että nämä nopeammin liikkuvat planeetat nytten ohittaa tätä Uranusta tässä näin. Ja kun tämä Uranus on
täällä, tai mä jotenkin koen tämän silleen tosi tämmöiseksi niin kuin mielenkiintoiseksi, kun aurinko tulee valaisemaan tämän Uranuksen näitä teemoja. Meillä tosiaan oli hetki sitten tuo Merkurius tässä näin läsnä, mutta nyt tämä aurinko tulee tähän vielä mukaan. Totta kai tämä voi niinku kaksosten merkin mukaisesti edustaa mahdollisesti joitakin tämmöisiä niinku äkillisiä käänteitä tai just niinku yllättäviä tilanteita, yllättävää tietoa, ihmissuhteisiin liittyviä asioita, miksei myöskin tämmöistä niinku informaatiosotaa, ehkä niinku narratiivien kamppailuja, poliittisia käänteitä, tämän tyyppisiä asioita. Ja musta tuntuu, että tämä luo tosi paljon pohjaa tuolle täysikuulle, mikä meillä on tulossa vielä toukokuun viimeinen päivä tuolla Jousimiehen merkissä, koska tämä täysikuu on oppositiossa tuonne kaksosten merkkiin nähden. Tämä kaksoset Jousimies-linja. Voitaisiin oikeastaan mennä nyt jo tuonne täysikuuhun, niin puhutaan tästä asiasta, tai kun tässä tulee tosiaan käsiteltyä tätäkin, tai niin kuin näitä kaikkia kaksosteemoja, mitä tässä on nyt meneillään. Mutta tosiaan meillä on 31. päivä toukokuuta täysikuu Jousimiehen merkissä, ja tämä Jousimies on tosiaan vastakkainen merkki tähän kaksosten merkkiin nähden, ja tämä täysikuu osuu oppositiossa tosiaan tuonne auringolle, kun täysikuu tosiaan muodostuu tästä auringon ja kuun oppositiosta. Ja sitten tämä osuu myöskin oppositiossa tuonne Uranukselle nähden, mikä tekee tästä täysikuusta ehkä vähän enemmän tällaisen hektisen. Tosiaan Uranus voi nostaa pintaan levottomia tai tämmöisiä niin kuin yllättäviä tapahtumia. Tämän Jousimiehen kautta kyse voi olla matkustamisesta, ideologioista, uskomuksista, kansainvälisistä asioista, kansainvälisistä tapahtumista, niin ja siis muutenkin tämä niin kaksosten ja Jousimiehen akseli saattaa silleen mahdollisesti korostaa tämmöisiä niin tärkeitä teemoja liittyen just tähän, tai tämmöisiin niin kansainvälisiin suhteisiin, valtioiden välisiin suhteisiin, totta kai myös meidän omiin ihmissuhteisiin, mutta tämä voi silleen niin mahdollisesti nostaa pintaan tämmöisiä vaikka niin ideologisia konflikteja tai muita ehkä niin käännekohtia tämmöisissä globaaleissa tilanteissa. Tämä voi myöskin nostaa tosiaan pintaan tämmöisiä suuria uutisia, kuten koko tämä toukokuu tuntuu korostavan tätä asiaa aivan erityisen paljon, mutta tämä niin teema on vielä läsnä tässä, kun me ollaan täällä toukokuun lopulla, kun me hyvästellään tämä toukokuu. Mutta tosiaan sekin, että kun meillä on tuo kaksosten energia niin korostunut, niin tosiaan nämä niinku, erilaiset niinku suhteet asioiden välillä, valtioiden väliset suhteet, ihmisten väliset suhteet, niin ne voi olla tosi paljon esillä. Ja tosiaan nämä kaikki erilaiset tämmöiset niinku sopimukset ja ulostulot, tämmöinen, että miten jotenkin vaikka niinku puhuu jostain asiasta, minkälaisia niinku puheita pitää, onko jotain tämmöisiä niinku tärkeitä puheita, tärkeitä ulostuloja, mitä me tullaan nyt näkemään tässä kuussa, niin nämä on just niitä niinku oleellisia asioita. Tietyllä tavalla tämä täysikuu voi myöskin täällä Jousimiehen merkissä ehkä niinku auttaa meitä erottelemaan semmoista niinku oikeaa tietoa väärästä tiedosta, että me tietyllä tavalla saatetaan kohdata tämmöistä niinku todellisuutta ja illuusiota ja me saadaan ehkä niinku tietää jostain asiasta, mikä silleen saakin meidät ajattelemaan asiasta niinku eri tavalla. Ja totta kai myöskin tosi monilla, tai kun eletään taas niinku tätä aikaa vuodesta, kun ihmiset just hakee opiskelemaan ja ihmiset saa opiskelupaikkoja ja ihmisillä on tälleen niinku tärkeitä kokeita ja tälleen, niin tämä kaksos-jousimiesenergia silleen niin kertoo aivan tälleen tosi niin konkreettisesti myöskin näistä asioista. Eli tosi monille tämä täysikuu voi vaikka tarkoittaa sitä, että pääsee opiskelemaan tai jotain
tällaista. Joku saattaa vaikka muuttaa ulkomaille, kyse voi olla jostain tällaisesta. Tai joku saattaa vaikka matkustaa ulkomaille. Ja siis mähän menen just käymään Berliinissä nytten tässä 24. päivä toukokuuta. Että esimerkiksi mun elämässä nämä asiat näkyy tällä tavalla, että tää tulee esiin tämän jousimiehen tästä matkustamista näkökulmasta käsin. Muuten tähän täysikuuhun tässä jousimiehessä voi myöskin liittyä semmoista tietynlaista niinku kasvamista, jopa silleen niinku henkisestä näkökulmasta, henkisen polun kulkemista, semmoista tietynlaista niinku tiedon etsintää, mikä niinku jatkuvasti liitetään tähän jousimiehen merkkiin. Myöskin niinku sillä tavalla, että ei hyväksy aivan täysin tietynlaista tietoa, vaan ehkä myös niinku etsii omassa elämässä sitä omaa niinku väylää ja omaa paikkaa ja omaa tapaa silleen niinku nähdä asiat, että siitä on kyse nimenomaan tässä jousimiehen merkissä. Mutta toisaalta on myös hyvä muistaa, että täysikuuhun saattaa myöskin liittyä semmoinen tietynlainen levottomuus, koska siinä on kyse vastamerkeistä, vastamerkkien tästä yhteiselosta. Ja vaikka tämä levottomuus ei tulisikaan esiin omassa elämässä, just vaikka niinku levottomuutena, että täysikuuhan voi just kertoa siitä, että poimin nyt ne työsi hedelmät tai niinku nauti just nytten tästä ajasta, näistä asioista, mitä oot tälleen niinku saanut aikaan sun elämässä, mutta levottomasta näkökulmasta tämä mahdollisesti saattaisi kiristää just näitä kansainvälisiä suhteita. Eli taas tällaista. Musta tuntuu, että on tosi paljon näitä hyvin niinku samoja energioita, missä me pyöritään, mutta toisaalta tämä kertoo siitä, että tämä on niinku se ajan kuva, missä me eletään. Nämä on niitä asioita, mitkä on oleellisia nytten tässä hetkessä. Ja niitä pitää nyt työstää silleen niin monesta näkökulmasta. Ja ne ei tosiaan ole semmosia, mitkä lähtis heti tälleen niin yön aikana pois, vaan kyse on tällaisista niin painokkaammista ja pidempikestoisista teemoista. Musta myös tuntuu, että osittain kun tässä toukokuun aikana tämä Merkurius tosiaan korostuu niin paljon ja 12 merkki korostuu niin paljon, niin tämä voi olla sillä niin tietyllä tavalla myös tämmöistä säheltämistä. Että voi olla, että tietty asia saattaa niin vaikuttaa tietynlaiselta, mutta sitten se asia onkin aivan jotain muuta. Että tosiaan saattaa olla tosi paljon näitä niin ylä- ja alamäkiä asioiden kanssa. Sekä niin henkilökohtaisessa elämässä, mutta myöskin näissä niin kansainvälisissä asioissa. Mutta tässä olisi nyt tämä toukokuu. Nytten me ollaan sitten lähestymässä kesää. Kesän kuukausista mua erityisesti jännittää heinäkuu näiden astrologisten kuvioiden osalta, koska tosiaan tässä niin keskityttiin tosiaan nytten tosi paljon tähän, että kun nämä kaikki nopeammin liikkuvat planeetat kiertää ton Uranuksen tai liikkuu tuosta Uranuksen yli, niin heinäkuun alkupuolella Mars liikkuu siellä Uranuksen tienoilla. Ja tämä on tämä niin Mars plus Uranus on semmoista aivan niin ultimaattisen hektistä energiaa, että se voi sitten ehkä mahdollisesti kärjistää joitakin konflikteja, ehkä aiheuttaa niin onnettomuuksia ja tämän tyyppisiä asioita, että erityisesti heinäkuussa mä tarkistaisin, että asiat toimii hyvin tai jotenkin, että en ehkä tekisi ehkä semmoisia liian hätiköityjä päätöksiä ja olisin muutenkin silleen niin tarkkana vaikka ihmissuhteissa, koska Mars voi tosiaan myöskin niin altistaa tämmöisille konflikteille ja näin. Mutta joo, puhutaan näistä kesän energioista sitten, kun päästään näihin kesän teemoihin. Mä teen taas sitten kuukauden päästä tämän kuukausikatsauksen tuohon tai näihin niin kesäkuun astrologisiin teemoihin liittyen. Jos teillä on muuten mitä tahansa videoehdotuksia
että mistä te haluaisitte nähdä, että mä kuvaan videon, niin mulle voi aina ehdottaa videoita. Mä mietin, että mistähän mä kuvaisin nyt tässä toukokuun aikana. Mä jotenkin innostuin muuten tosi paljon näistä kaikista historiallisista asioista, kun mä sain teiltä tosi hyvää palautetta liittyen just tähän Uranuksen historiaan täällä kaksostenmerkissä. Niin mä vähän mietin, että jos mä tekisin vaikka jonkun tällaisen videon, missä jollakin tavalla reflektoitaisiin jotain niin kuin historian tapahtumaa astrologian näkökulmasta tai jotain tuolta tämän tyyppistä. Mut joo, nytten lopetellaan tää video tosiaan tähän. Ihanaa, jos sä katsoit tämän videon tänne asti ja toivottavasti me nähdään seuraavassa videossa ja muista tehdä niitä asioita, mitkä tekee sut onnelliseksi.